Ai se on pahin juttu, mitä voi käydä tässä hommassa. Sitten mä löytin itselleni uuden tavan, miten mä laitan kukka vähän kasvaa ja kiinni. Tää tarvii leikata. Vähän, joo. Ne ei ihan vielä mene. Eikö se tyylikäs? Ja sitten se menee vaan ranskalainen lette. 5 minuuttia Joonas, johon 5-0. Joonas, 4 minuuttia, johon 8-0. Okei, niin täykkäinen on. Hyvä. Mene, mene. Hyvä. Yes. Yes. Tienol, Furchet. Steppin Mountti, ol futen. Hyvin menee Joona, 10-0. Ol fuute, ole tait. Yes. Två förti kvar, orka vaan. Minuutti Joonas, johon 10-0. Hyvä. Yes. 14-0. Akta sviippi. Joonas, minuutti jäljellä, 14-0. Rauhassa vaan.
Nu är det bra. 30 sekunder. Kaksikin tsekkaa. Tulee, tulee. Yes. Hyvä Joonas. Jeppi ja Simo.